Mihin suuntaan peli tavallisesti tämä sarja lähtee menemään? Toki se kyllä varmasti muuttuu pitkin sarjaa, mutta vähän nähdään suuntaviivoja jo tänään. No nähdään varmaan jo pelin sisälläkin ja ensimmäinen maalihan määrittelee hirveästi, mihin suuntaan se peli lähtee. Kumpi se tekee ja näin poispäin, mitä Noksu sanoi tuossa aikaisemmin, on tismalleen samaa mieltä. Tämä on Kärppien hetki, tämä on se peli, milloin heidän pitää iskeä ja ottaa se avausvoitto. Mikä on erittäin hienoa, kun kauden huipennus on käsillä, niin joukkueet ovat käytännössä terveinä. Siellä on toki pari pelaajaa, Kärpilläkin puuttuu Mikko Niemelä, mutta käytännössä lähes terveillä rostereilla nämä joukkueet pääsevät tähän finaalisarjaan, joten nautitaan, tästä se lähtee. Janta ja Arska jatkavat selostamosta ennen sitä kuitenkin Maamme laulu, jonka esittää Tuomo Malmi. Sillä Maamme laulun tulee esittämään Tuomo Malmi. Jänis istui maassa torkuen, torkuen. Mikä sulla on jäänöinen, kun et enää hyppä pois, hyppä pois, hyppä pois. Hey!